Tervetuloa Puerto Verdeen. Täällä valmistetaan pilipilirapuja Puerto Verden tyyliin. Ja siihen me käytetään Don Vidkan Cornicabra Extra Virgin oliiviöljyä. Sitten valmistetaan vähän glaciä pilipiliravuille. Meillä on täällä kandeerattua chiliä, vähän pahdettua valkosipulia, Chervini etikkaa 25-vuotiaasta, Don Vidkan oliiviöljyä. Sitten kaikki pieni nopea kuumennus. Pistetään pintaan vähän meidän pilipilglaseen. Niin, seuraavaksi laitetaan vähän paahdettua valkosipulia, vähän tuoretta jalapeenoa, antamaan vähän pikkusen lisää potkua tähän ihanaan tuotteeseen, porkkanan versoja. Sitten viimeiseksi vielä sifonista oliiviöljyvaahtoa, joka luonnollisesti on tehty Don Vidkan oliiviöljystä. Ja viimeiseksi vielä vähän Don Vidkan oliiviöljyä, koska pilpileihin kuuluu oliiviöljy hyvinkin.